Näin se olisi uusi video, uudet kujeet. Aloitetaan tää nyt sillä, että kerrotaan, että tässä ollaan lähdössä kohta kesälomalle itse ja mä yritän tehdä kaikki mahdolliset hommat täällä niin nopeasti kuin mä nyt ikinä kerkee. Tässä nyt on vähän kaikenmoista, ostettu uutta telttaa ja vähän muuta. Katsotaan kerkeekö niistä nyt tehdä video ennen lomaa, mutta töistä sen verran, että nyt lähdetään myytiin aika hulppea talo täältä Mar Menorilta ja nyt mä lähden nappaa asiakkaan kyyntiä auta heitä saamaan El Padronamiento, eli rekisteröityvän kaupungin asiakas. Hoidetaan nyt semmonen tässä alta pois ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Näin ruvetaan saapumaan pelipaikoille. Nyt ollaan täällä Playa Hondalle. Myytiin tämmönen, tosta näkyy aika makea talo. Kurvataan vaan oikean talon pihaan. Niin. Käydään hoitaa sitä El Padronamiento. Tuolla muuten suoraan näkyy La Manga. Tommonen. Siellä on laitettu oikein kivasti Epsanjan liput. Eikö se aika makea talo? Tääkin me tosiaan myytiin, luovutettiin tuossa jouluksi tämä talo. Joo, tääkin tuli myytyä. Tää on makea talo tämä. Siellä on vaan altaassa näkyy robottia. Tommonen tuli ostettua kaverina asiakkaalle tuolla tallissa. Kanssa kaikki meidän järjestämiä tänne kaikki. Tämmöisiä kivoja taloja me myydään. Nyt otetaan meidän mukavat asiakkaat kyytiin ja lähdetään hoitaa Padroni. Tonne mennään hoitaa Padron. Tuli haettua Padroni. Ei siinä kauan mennyt. Ei mennyt. Tää oli vartihujaus ja taas homma jatkuu. Mennäänpä sitten tässä välissä vähän vielä täydentää reissukamoja, kun lähdetään tuonne Pohjois-Espanjaan, että saadaan tosiaan nämä viimeiset duunit tehtyä täällä rannikolla, niin luonnollisestihan meillä alkaa lomaa, niin me suunnataan Pohjois-Espanjaan. Näette vähän, että mitä mä oon tässä hommailu ja sitten tietenkin campingilta laitetaan videokuvaa. Tuli tilattua tämmönen, se nyt on saapunut jo kotiin, mutta tää on aika makea. Tää ilmalla täytetään nää, todella helppo, nopea pystyttää. Sitten se mikä on mukavinta tässä, niin tää on myöskin aika tilava tää etunen ja kattokaa, tässä on pimennys täällä sisällä. Ja sitten tää on vielä semmonen kulma suunniteltu niin, että tää on niinku kuumalla viileä ja kylmällä lämmin sitten. Tää oli 349 €, sit siihen pumput päälle ja vähän kaikkea muuta. Tässä on sit samanlainen tämmönen vähän karvalhakkimalli. Se on puolet halaa, 70 ja muuten samanlainen, mutta tää pitäisi olla kuulemma kaikkein paras. Tämmönen. Kyllä vähän täydentää vielä lisää, täytyy mennä käymään tuossa sisällä. Katsotaan mitä sieltä löydetään. Tossa se näkyykin hyllyssä. Se on itse asiassa aika iso paketti, mutta sille ei oikeastaan väliä kun autolla puskaa sitä. Sitten otetaan vähän patjoja. Se on makeen kokoinen teltta, siihen menee 2 kappaletta tämmösiä 140. Ja luonnollisesti mä katson parhaat aina mitä näistä on, niin nää on mielettömän hyviä nukkua. Esimerkiksi tuommonen. Tämmösiä 2 vierekkään, tai niitä voi olla 4 päällekkäin, niin on jenkkisänky. Noin. Tuli patja mukaan. Sitten mennään vielä tuohon Leroy Merlinille, niin täydennetään sieltä vähän sitten campingitavaraa. Do you like camping? Yes, I like. Siis on parasta Espanjassa. Voi että usko lähteä Pohjois-Espanjaan ja kiertää siellä taas kaikkialla. Ja mennä vuorille ja sitten me vaihdellaan aina, me ollaan campingilla ja hotellissa ja missä milloinkin. Niin näette taas kun saadaan videota teille tulee. No sittenhän meillä olisikin viimeinen duunikeikka ennen kesälomaa ja me ollaan myyty aika makea Artico, täysin uusi. Asiakas on poissa täältä, niin me tarkastetaan asiakkaan puolesta, että asunto on semmoisessa kunnossa kun on sovittu ja tänään meillä on notaripäivä ja sitten kun asiakas saapuu täällä taas kaikki niin kuin vimpan päälle, mutta lähdetään suorittamaan tää viimeinen työhomma alta pois, otetaan asiakkaalle video ja asunto, tarkastetaan se ja dokumentoidaan oikein hienosti, niin näette, että tuli taas myytyä aikamoinen helmi ja asiakas voi jälleen täysin huoletta etänä ostaa asunnon.
Täältä se rupeaa pikkuhiljaa valmiina näyttää. Eikö siihen kelpaa tulla uiskentelemaan? Ei kun hissillä ylös, Atikoon. Mennään sisälle, aika hulppea asunto. Vasemmalla makuuhuone, täällä on kaikki on valmiina uutta. Toinen makuuhuone, tässä on muuten aika makea kaukosääti, millä nousee kaikki noin kaihtimet. En vielä kerennyt tuon toisen huoneen avata. Täältä meiltä löytyy kylppäri. Katsokaa, tästä on näköalat tonne. Kurkataan sitten vähän lisää. Eikö se aika makea? Kaikki on valmiina. Telkkarit valmiina, huonekalut valmiina. Tämmönen kiva keittiö. Fantastisen kokoiset aurinkoterassit, etuterassit. Katsotaan niitä kohta vähän tarkemmin. Mut kurkataan sitten vaikka vähän tästä ensin. Tuolta mennään aurinkoterassille, mutta katsotaan tästä nyt vähän näkymiä. Eikö tämmöiseen kelpaa tulla? Kaikki valmiina muuta kuin lasket huonekalut. Miten mukavia nämä on nykyään nämä persianatkin sähköllä. Sitten aurinkoterassi. Kattokaa miten makeen kokoinen. Tänne kun laittaa tommoset perkolat ja kesäkeittiöt. Ja ne me hoidetaan asiakkaalle myöhemmin, kun tulee tänne, niin laitetaan tänne oikein viimeisen päälle paikat ja avot. Tämmöisen olisi aika mukava tulla, kun me on laitettu vielä sitten autotalliin, niin kun me yleensä ostetaan asiakkaille vielä autot ja laitetaan kaikki, niin eiköhän me tähänkin vielä järjestellä auto. Näin on asiakkaalle sinne tehty videopuhelu, annettu lupa lakiasiatoimistolle allekirjoittaa kauppa ja tehty tästä dokumentaatio ja videot ja eikös tässä kohta kelpaa lähteä tonne Pohjois-Espanjaan telttaille. Pannaan sieltä sitten taas videota tulee teille, niin näette vähän muutakin kuin tätä pelkkää asuntohommaa ja turistialueita Espanjassa, niin näette oikeata Espanjaa.